No niin, Roosa. Monesti väitetään, että ateistit vastustavat uskontoa. Oletko samaa mieltä? Mä olen lapsessa saakka tosi kiinnostunut myyteistä ja mytologioista ja vähän myöhemmin eri uskonnoista ja filosofiasta. Ja musta on hyvin vieras ajatus, että olisi olemassa vain yksi uskonto, mitä mun täytyisi sitten ateistina vastustaa. Että mun mielestä eri maailmankatsomukset on mielenkiintoisia ja totta kai jos joku on mun kanssa eri mieltä jostakin asiasta, vaikka että uskontonsa perusteella pitää homoutta syntinä, niin sitä minä vastustan, niitä asioita. Ja jos kääntää hakkelautaa toisinpäin, niin musta olisi myöskin aika loukkaavaa uskonnollisia ihmisiä kohtaan väittää, että heikään kuin ihmisivät mukaan oman moraalinsa suoraan jostakin kirjasta tai papista, että mä tunnen hirveästi todella ää, aiku, eettisesti, eettistä pohdintaa paljon harjoittavia ihmisiä kirkon piirissä, mulla on körttiä piirissä. kaveripiirissä. Ja kyllä he ihan jokainen itse joutuvat miettimään, mikä on oikein ja mikä väärin, ja omaa moraalikoodistoa pohtimaan ajassa. Että ei se, kyllä, se on niin kuin, kyllä me kaikki ihmiset joudutaan käymään sitä moraalista pohdintaa, eikä, eikä edes uskonnot vapauta yksilöä siitä. Arvot ja vakaumukset voi olla niin ihmisille tosi tärkeitä ja omaa elämää muokkaavia asioita ilman, että sen tarvii olla mitenkään uskonto. aika monelle uskonnottomalle niin kysymys on sellainen, että ei ole olemassa ikään kuin, että ainakaan minä en kuvittele, että, että ikään kuin se normi olisi olla uskovainen ja sitten mä jotenkin olen tehnyt sitä tämmöisen kummallisen poikkeuksen, että mä olen mun lapsessa uskonnoton, mä olen uskonnottomasta perheestä ja siitä ei ole tarvinnut tehdä mitään sen suurempaa numeroa tai oppijärjestelmää sen ympärille. Et, kyllä, mä, mä koen kyllä vähän vieraaksi ja kummalliseksi sen väitteen, että ateismi olisi uskonto. Elämän tarkoitus on totta kai vaikea, vaikea kysymys, enkä mä usko, että useimmille jonkin kirkon kuuluville kanssa se asia on yksinkertainen. Mä ollut se, mikä. Mm, mikä, mikä eteen on itse täytynyt kamppailla enemmän, kun ei ole sitä uskontoa kuin mm. pohjalla luomassa. Semmoista tiettyä turvaa, että et saa sen uskon että elämä kantaa, vaikka, vaikka ei ole tätä niin kuin, vaikka Jumalan armon tai, mm. tai semmoisen niin kuin käsitettä omassa elämässä. Mutta että et sit se löytyy siitä ikään kuin ihmisten välisestä rakkaudesta se tunne tärkeydestä ja arvokkuudesta, mikä meissä kaikissa ihmisissä on. Ja kyllä mä mun mielestä on sen löytänyt. Kyllä mä vietän joulua, en ole mikään jouluihminen. Joulullahan on juuret jo ennen niin kuin kristillistä perintöä ja tämmöinen. tontut ja kuuset ja muut, niin ehkä ei ne nyt niin kauhean kristilliseltä tunnu. Tai se, että jouluruuvat, niin ne iso osa joulusta tuntuu kuitenkin enemmän suomalaiselta perinteeltä, jos, joka ei tunnu niin kovin kristilliseltä. Ja on kyllä jopa sitkeästi, just viime jouluna, niin, niin tota, myöskin sitten lapsen jouluulassa laulun niitä kristillisiä lauluja. Se on ehkä sitten vähän jo tuntuu tuntuu epämukavalta, mutta jotkut, jotkut virret kyllä joululaulut, niin on itselleen lapsuudesta niin rakkaita, että laulan kyllä niitä. Että kyllä mä sen maa on niin kaunis en etsin valtaa loistua, niin joka joululaulan vähintäänkin niin salaa itsekseni ja liikutun kyyneliin, miten kaunis sanoma. Ja... <hysy> ei se selvästi niin uskoa vaadi, että, et sitten jaksaa elähtyä näistä, näistä Kauniista ylevistä ajatuksista niin kun jotka on arjen arjen yläpuolella ikuisia asioita